joku on lähellä Jeesusta, hän pieneksi tullassa. Ei tarvitse mainetta, kunniaa ja korkea asemaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän anteeksi kaiken saa. Ei tarvitse virheitä muistella, kun Jeesus ne armahtaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän aartensa löytää voi. Ja pohjalla murtuneen sydämen jo hiljainen kiitos soi. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Mä katselin kerran erästä lehtikuvaa koiranruokamainosta. Siinä oli kodikas huone, jossa takkatulen ääressä loikoili tyytyväisenä kylläinen, hyvin hoidettu koira, ruokakuppi edessään. Ikkunan takaa, ulkopuolelta, sitä kodin lämpöä katseli kaihoisasti viluinen, nälkäinen susi. Mä näin itseni siinä kuvassa, siellä ikkunan takana, ulkopuolella. Ja se nosti mun mieleen toisen kuvan, mustavalkoisen valokuvan mun varhaislapsuudesta. Siinä kuvassa me ollaan mun 1,5 vuotta vanhemman siskon kanssa hiekkakasalla leikkimässä. Sisko touhuaa siinä tarmokkaana, rakastetun ja hyvin hoidetun näköisenä. Minä, pikkusisko, tyhjötän siinä vieressä itkuisena, kärsivän ja pelokkaan näköisenä. Mun molemmat vanhemmat on kuollut kauan sitten. Isä kuoli jo, kun olin 19-vuotias. Hautajaisissa mietin sitä valtavaa menetystä, kun mä en menettänyt isääni hänen kuollessaan, vaan mä menetin hänet jo ennen syntymääni. Äiti kuoli paljon myöhemmin. Hänen hautajaisiinsa en edes mennyt. Kerrotaan, että mun äiti hankkiutui tahallaan raskaaksi, että olisi sillä tavalla pelastanut rakoilevan avioliittonsa. Liitto kuitenkin päättyi eroon jo ennen kuin mä synnyin, ja isäkin asui jo niin sanotussa valtion hotellissa Riihimäellä. Siinä tilanteessa uusi lapsi olikin turha ja tarpeeton taakka yksinhuoltaja äidille. Niinpä sain kokea ensimmäisen hylkäämisen jo äidin kohdussa. Alle 4-vuotiaana mut huostaanotettiin pahoinpitelyn takia. Siihen aikaan 50-luvulla lasten kovakin ruumiillinen kuritus oli ihan tavallista ja sallittua. Laki ei kieltänyt lapsen lyömistä. Joten mitä kaikkea pieni lapsi saikaan kokea, että se siinä kulttuurissa katsottiin pahoinpitelyksi ja johti lopulta huostaanottoon. Itse en muista kovinkaan paljon yksityiskohtia, mutta muistan tunnelmat.
Muistan vihan, raivon ja syytöksen äidin kasvoilla ja äänessä. Muistan pienen lapsen avuttomuuden ja pelon. Samaan aikaan äiti rakasti mun isosiskoa ja piti hänestä hyvää huolta. Kerran sisko pudotti mut isolta kiveltä, jossa me oltiin leikkimässä. Mä muistan vieläkin sen oman itkuni. Lapset nyt tekee kaikenlaista, ei siinä mitään, mutta minulla ei ollut aikuista puolustamassa. Ei lohtua, ei syliä. Kun siskolla oli syntymäpäivä, hänelle vietettiin juhlat, joihin minä en saanut osallistua. Jostakin hämärästä nurkasta sain seurata, kun toiset lapset pitivät hauskaa ja söivät kakkua, ja siskolle tuotiin lahjoja. Niin, tunnistin kyllä siinä mainoksessa sen metsän eläimen ikkunan takana katselemassa lemmikkikoiraa. Mutta huostaanoton jälkeen kaikki muuttui. Mä pääsin mummolaan, mun isän äidin luokse asumaan, ja mun elämä oli pitkän aikaa hyvin turvallista. Mummo kertoi Jumalasta ja Jeesuksesta. Hän otti mukaansa kirkkoon, laittoi pyhäkouluun ja seurakunnan tyttökerhoon. Mummo opetti rukoilemaan. Jos mulla joskus oli ikävä isää ja äitiä, mummo lohdutti. Hän piti sylissä ja lauloi. Mutta hän oli myös tiukka ja ankara kasvattaja. Kerran 12-vuotiaana, esimurrosikäisenä, mä loukkaannuin mummoon niin pahasti, että mä karkasin kotoa. Olin poissa useita tunteja, ja sitten kun mut lopulta löydettiin ja vietiin kotiin, mummo tuli itkien vastaan. Hän kantoi mut tai vei mut kainalossaan sisälle ja puhui hyvin lempeitä sanoja. Sitten siinä hetkessä hän sai sydänkohtauksen ja kuoli. Ambulanssissa matkalla sairaalaan mummo sanoi viimeiset sanansa: pitäkää huolta tytöstä. Jatkoin siitä elämääni, ei kenenkään lapsena ja rakkauden kerjäläisenä. Lapsuuden usko, vaikka kantoikin pimeimpien aikojen yli, sai jäädä taakse, enkä juuri kysellyt Jumalan tahtoa elämäni valinnoissa. Kerran eräs henkilö täällä illassa totesi, että sun elämä on varmasti ollut tosi helppoa, kun sä hymyilet niin paljon. No, hymy voi kätkeä monenlaista. Ja toisaalta sen on helppo hymyillä, joka on saanut syntinsä anteeksi ja siltä pohjalta itsekin antanut anteeksi. Anteeksi antaminen on aina mahdollista, mutta koskaan se ei liene helppoa. Nuorena aikuisena mulla oli paljon koston ajatuksia äitiä kohtaan. Mä kuvittelin mielessäni, että sitten kun äiti on vanha ja heikko, sitten minä menen ja hakkaan hänet. Otan pari vahvaa miestä mukaan ja käyn kuittaamassa ne lapsuuden kokemukset. Pelkkä ajatuskin oli synti. Raamattu sanoo, kunnioita isäsi ja äitiäsi. Mä lääkitsin itseäni niillä koston ajatuksilla, mutta se oli väärää lääkettä. Anteeksi antamattomuus, viha ja katkeruus ei ikinä paranna sielun haavoja. Jeesus parantaa. Hän tuntee paremmin kuin kukaan toinen kaiken inhimillisen kärsimyksen, ahdistuksen ja tuskan. Hän jos kuka tietää, miltä tuntuu tulla hylätyksi. Jeesuksen lääke on Jumalan rakkaus, laupeus ja anteeksianto. Se lääke valmistettiin Isä Jumalan sydämessä ja Golgatan ristillä, kun poika isän tahdosta antoi henkensä ja sovitti koko maailman synnin. Vain Jeesus voi poistaa syyllisyyden, arvottomuuden ja häpeän. Minullekin hän antoi uuden identiteetin, joka ei perustu siihen, mitä mulle on tehty tai mitä mä olen tehnyt,
vaan lunastukseen, siihen, että Kristus kuoli ja ylösnousi minunkin puolestani. Jeesus antoi ristillä meille esimerkin anteeksi antamisesta, kun hän rukoili niiden puolesta, jotka hänet ristiin naulitsivat. Ristin luona on armon ja sovituksen lähde. Ristin luona on tilaa niin rikotulle kuin rikkojallekin. Jos sinun elämässäsi on mitä tahansa ahdinkoa tai tyhjyyttä, Jumalan poika haluaa täyttää sen tyhjyyden, tulla sen pimeyden keskelle ja tarttua käteesi. Niin kuin Raamattu lupaa, poika on Jumalan sädehtivä kirkkaus. Ehyttä yllä, sisällä repalee. Hymyilyllä peitetään kyynelee. Salassa syntyneen, tyhjyyden painon, pelon ja kaipaukseen, syytösten vainon, elämän petokseen, peittelee ihminen. Ken kaiken tuntee, hän tuntee syvyyden. Ken kaiken huomaa, hän huomaa pimeyden. Kiusatun ihmisen. Jumala taivaan on tullut maailmaan, ihmisen vaivaa toi avun tullessaan. Hän suostuu auttamaan. Vapahtajalla on lääke tyhjyyteen, armahtamalla hän saattaa yhteyteen. Luotansa loitonneen. Rakkaudellaan hän pelon karkottaa, yhteydessään elämän uudistaa. Hän taivaan lahjoittaa. Vuorisaarnassa, joka on Matteuksen evankeliumin ensimmäinen Jeesuksen pitkä opetusosuus. Siellä hän sanoo näin erikoisen lauseen, niin kuin oikeastaan koko vuorisaarna on hyvin ihmeellistä ja syvällistä. Siellä sanotaan, että autuaita ovat murheelliset. Siellä sanotaan myös, että autuaita ovat hengessään köyhät. Ja jos me katsotaan tämän maailman mittapuun mukaan, niin mitäs autuasta, mitäs taivaallisen onnellista on olla murheellinen? Tämä jae jatkuu sillä lailla, että murheelliset saavat lohdutuksen. Saa kohdata Jeesuksen, joka antaa niin valtavasti, joka todella kykenee täyttämään ihmissydämen kaipuun ja kaipauksen, joka todella kykenee parantamaan meidän haavojamme, joka kykenee vuodattamaan anteeksi antamuksen sisikuntaan, poistamaan katkeruuden, tuomaan toivon toivottomuuteen ja niin edelleen.
Jeesus on ainoa aito lohduttaja. Hän on ainoa, joka oikeasti tietää, mitä meissä on. Ihan kaiken hän meistä tietää. Ajattelepa, kun me hapuilen ja sekavasti yritetään selitellä tuntojamme ja ongelmiamme ja huoliamme. Siinä kaikki valtias on koko ajan mielessä ja hän auttaa meitä. Tarkoitatko tätä? Minä tiedän ja minä tunnen sinut. Älä hätäile, älä pelkää. Sana nimittäin sanoo hebrealais 4:13, eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Kaikki hän näkee, tietää, ymmärtää. Hebrealaiskirjassa sanotaan myös näin, sillä sen tähden, että hän on itse kärsinyt ja ollut kiusattu, voi hän kiusattuja auttaa. Onko kukaan koskaan mennyt sellaiseen lankaan ja ajatellut, että omalle kohdalleen, että on niin erikoistapaus ja on niin erikoiset ongelmat ja on niin erikoinen menneisyys ja on niin erikoiset vaikeudet, että ei edes Jumala kykene mua auttamaan. Ootko koskaan miettinyt pienessä mielessä, ei tarvi viitata. Mutta me saatetaan ajatella olevamme jotakin aivan erityistapauksia just tässä asiassa, että ei kukaan ymmärrä, ei kukaan rakasta, ei kukaan voi auttaa, ei kukaan edes tiedä, mitä kaikkea täältä löytyy ja niin edelleen. Entäs jos me oltaisikin aivan perinpohjin väärässä? Tännehän Jeesus Kristus tuli sen tähden, että hän tasan tarkkaan tiesi ja tunsi meidät. Hän tiesi ihmiskunnan lankeemuksen enemmän kuin me ymmärrämme. Me emme, ystävät, ymmärrä lankeemuksen kauheutta. Ja siksi me ei meinata ymmärtää ristintyön valtavuutta. Kun me ymmärrämme lankeemuksen järkyttävyyden, me tajuamme, kuinka valtava oli Jeesuksen Kristuksen uhri meidän edestämme. Paavali tuli kerran elämässään syntisistä suurimmaksi, ja siksi hänestä tuli armon apostoli. Hän enemmän kuin kukaan muu Raamatussa puhuu armosta, ja sen voi hyvin ymmärtää sitä todellisuutta vasten, kun Paavali katsoi sisimpäänsä ja näki, mitä sieltä löytyy, ja kuinka Jeesus Kristus kohtasi hänet Damaskon tiellä ja toi hänelle armon ja anteeksi antamuksen ja uuden elämän, niin mä oon ymmärtänyt, miksi Paavali puhuu kaikista eniten armosta. Hän oli tullut syntisistä suurimmaksi, ja se, jolla on suurin hätä, se kaipaa kipeiten apua. Sen tähden ei ole vaarallista, että pyhä henki näyttää meissä todeksi synnin, koska vasta sitten me kaipaamme pelastajaa. Ja me ihmiset ollaan hyvin eri lailla kiusattuja. Toisia maailma vetää toiseen suuntaan ja toisia toiseen suuntaan. On monenlaista kiusausta tässä maailmassa. On ilmeisiä syntejä, joita me kaikki voitaisiin luetella paljon. Mut me voidaan olla kiusattuja kadehtimaan tai kokemaan ylemmyyden tuntoa, jopa myöskin alemmuuden tuntoa. Me ollaan kiusattuja murehtimaan, epäilemään, vajoamaan epäuskon valtaan. On monenlaista kiusausta. Sitten me voidaan ajatella, että erilaisiin kiusauksiin lankeaminen jotenkin meitä lohduttaisi. Tämä maailma on, kuulkaa, tälläkin hetkellä. Ihan meidän pieni ympäröivä Helsinkimme on täynnä ihmisiä, jotka lohdutukseensa juovat, käyttävät erilaisia päihteitä, etsivät lohtua pornografiasta, etsivät lohtua rahahuoliinsa peliautomaateista, tai etsii lohtua vihasta, kun joku on satuttanut,
saa hetkellistä lohtua siitä, että ei anna anteeksi, vaikka hyvin huomaa itsekin, että ei muuta kuin syvemmälle vie tämä kaikki. Sellainen vääränlainen lohdutus tulee syvyyden lähteestä, eikä se oikeasti lohduta ihmistä. Ja samaan aikaan on tarjolla vapahtaja, todellinen lohduttaja, synninvoittaja, kuolemanvoittaja, Jeesus Kristus. Ja Jumala haluaa meitä koko ajan vetää oikealle lohdutuksen lähteelle, että me jätetään taakse se, joka ei todellista lohtua tuo, ja löydämme Kristuksen elämäämme. Syntiset saavat tervehtymisen, kun he myöntävät, Herra, mä tarvitsen pelastajaa ja puhdistajaa. Meitä varten Herra on tullut, jotka on tunnustanut syntisyytensä ja syyllisyytensä. Me saadaan parantuminen, me saadaan lohdutus. Ja mikä on se oikeasti se meidän lohdutuksemme ja lohtumme? Se on Jeesuksen Kristuksen tunteminen ja Pyhän Hengen todellisuuden kokeminen. Kun me saadaan katsella Kristuksen kirkkautta, siinä on meille lohdutusta. Pyhä Henki näyttää meille, minkälainen Jumala on. Pyhä Henki kirkastaa meille häntä, joka meitä rakastaa. Pyhä Henki muistuttaa meitä, että Kristuksessa meidät on vanhurskautettu ja pyhitetty, pelastettu, puhdistettu. Sitten on monenlaisia elämän tilanteita, mihin me tarvitaan suurta lohdutusta. Kerran mä tein yhtä vaativaa työtä, sävellystyötä. Se tuli yhteen näyttelyyn, semmoinen taustamusiikkihomma, ja siinä vaiheessa yhdessä vaiheessa projektia mä tajusin, että mä vaan en osaa tätä. Ja mä muistan yhden kerran, kun mä ajoin kotiin sieltä näyttelypaikalta, ja mä romahdin kotona lattialle, ja mä rupesin hulluna itkemään, ja mä sanoin, että tästä ei tule mitään, tää on ihan järkyttävää. Mä muistan, lapset oli meillä silloin ihan pieniä, mutta silti ne tuli lohduttamaan isiä. Kukaan ei tuominnut mua kotona, ja Soille tuli seisoo rinnalle, ja ei tässä mitään hätää, tästäkin selvitään. Mutta se todellisuus oli niin järkyttävä sisikunnassa. En tiedä, ootko ikinä kokenut sitä, että sä tiedät, että tästä ei selvitä. Ja se on vielä kaiken lisäksi totta. Mutta Jumalan lohdutus on enemmän kuin elämän realiteetit. Noin 3 vuotta sitten mun ylleni laskeutui todellinen pelko vakavasta sairaudesta, ja mä kävin paljon tutkimuksissa. Ja mä vajosin sellaiseen harmaaseen pilveen, jota mä en ollut koskaan elämässäni ennen kokenut. Oli tietysti ollut paljon hetkiä, että ei ole nyt niin kaikki vaan niin kuin aurinko paistaisi ja hymy huulilla, mutta mä en ollut kokenut sellaista, että tulee sellainen vähän niin kuin jatkumo harmaudesta, johon ei oikein tunnu löytyvän mitään apua. Tiesin tasan tarkkaan kaikki Raamatun sanat ja lupaukset, ja oli varmaan samoja asioita saarnannut moneen kertaan, mutta silti se olotila oli ja pysyi, ja sitä ei voinut unohtaa. Se oli aina mielessä, mitä seuraavaksi, mihin tämä johtaa. Ja kerran menin veljen kanssa sitten tuolla Pohjanmaalla työntekijäpäiville, ja istuttiin siellä ja kuunneltiin hyviä opetuksia. Mutta kun on vaan palaa kurkussa koko ajan ja tippa linssissä tauotta, ja sitten yhdessä vaiheessa se ei voinut mitään, kyyneleet vaan rupesi virtaamaan solkenaan. Ja sitä mun ystäväni, hän ei tehnyt mitään muuta kuin laittoi käden hartialle. Ja siinä hän piti kättänsä, hän ei sanonut yhtään mitään, pitkään aikaa.
Mä ajattelin, että se on niin kuin taivaan isä, joka meidän tilanteissa, mitä vaan me läpi käydään, isompia tai suurempia asioita, kun me vuodatamme tuskamme hänelle. Hän tulee ja hänen läsnäolossaan on riittävästi. Ja siinä mä olin hoidossa. Mä koin valtavaa Jumalan lohdutusta. Ikään kuin sanattomasti Jumala olisi sanonut, että Esa-Pekka, kuule, kaikki on ihan hyvin. Minä olen sinua lähellä. Minä tunnen sinut ja tiedän sinut. Ja tuossa tilanteessa kävi minulle niin kuin kerran Paavalille, että Jumala lohdutti minua Tiituksen tulolla. Tuossa hetkessä Jumala lohdutti minua veljen läsnäololla. Ja mä tiedän, että tämäkin ystävä on käynyt monenlaista koetusta elämässään lävitse. Ja hänen kohdallaan sai tulla todeksi tämä, että Jumala, joka lohduttaa meitä kaikessa ahdistuksessamme, että me sillä lohdutuksella, jolla Jumala meitä itseämme lohduttaa, voisimme lohduttaa niitä, jotka ovat kaikkinaisessa ahdistuksessa. Tämä on Jumalan toimintatapa täällä maan päällä. Hän on lähettänyt henkensä, puolustajansa, lohduttajansa. Ja me saadaan hänet ottaa mukaan meidän matkaamme. Avataan hänelle sydämemme ja annetaan hänen tehdä meille sitä, mitä me tarvitsemme. Rukoillaan. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että olet lähettänyt pyhän henkesi tähän pimeään maailmaan. Herra, rukoilen, että sinun lohdutuksesi voisi olla tänä iltana meidän keskellä todellista. Täytä, Herra, jokainen lohduton sydän. Anna murheen sijaan iloöljyä. Anna, Herra, meidän nähdä sinut kaikkien meidän murheidemme keskellä. Ehkä lohduttomuuden tunteiden keskellä, Herra, sinua me kaipaamme. Herra, halutaan ottaa sinut vastaan. Kaikkeen meidän heikkoutemme. Kiitos, rakas Jeesus. Kiitos, että olet meitä rakastanut. Kiitos, pyhä henki, että olet lohduttajamme. Aamen. Käännä katsesi Jeesukseen ja hiljenny Herrasi eteen. Sinä rakkauden Herran Jeesukseen saa syntinen osakseen. Suuntaa mielesi Jeesukseen ja syvälle armonsa syvyyteen. Ja sä turhaks näet kaiken turhuuden, essä Jeesuksen suuruuden. Essä Jeesuksen pyhyyden, mä ylistän rukoilen kiittäen. Nytkin palvoen, essä Jeesuksen tahdon viimeinen.